Parikymppisenä Mikko oli piedänsä tavannut. Olivat sattuneet vastakkain eräissä piirinpyöriäisissä elonkorjujuhlissa, kylän isoimman talon riihellä. Pietä oli heti tuntunut Mikosta siltä oikealta, ja sama oli Pietäkin omista tunteistaan sanonut. Seurusteltuaan säädyllisen ajan oli Mikko käynyt Pietan isältä kysymässä lupaa naidakseen Pietan. Mikko ja Pieta ehtivät saada 3 lasta, kun sitten alkoivat kurjuuden päivät. He kuulivat huhuja, miten naapurikylissä riehui tauti, joka kaatoi ihmisiä sairasvuoteen kautta hautaan jopa 3 päivässä. Mikon kaikki 3 lasta on tauti tappanut. Heidät on pitänyt luovuttaa ruumiita ajavaan kolerakärryyn. Koleraan kuolleet haudattiin kauaksi sydänmaalle muokattuun hautausmaalle. Saakelin venäläiset, sieltä käsin kolera on Suomeen levinnyt. Oli paljon asioita, jotka eivät mahtuneet Mikon pääkoppaan, vaikka kuinka hartaasti mietti. Mikolla ei ollut enää mitään. Kaikki se, mikä hänelle oli ollut tärkeää, oli poissa. Mikon alamäki alkoi Kalajoen markkinoilta. Silloin tuli vähän riehuttua viinahuurussa ja heiluteltua kauhavalaista ympärinsä väkijoukossa. Ei Mikko toki yksin elämöinyt. Kavereita tuli avuksi, tuli Loso Eetu ja
muita puukkojokelaisia. Kova käsirysy käytiin ennen kuin Mikko ja kumppanit saatiin rautoihin. Siitä sitten paikalliseen vankiselliin odottelemaan Vaasan vankilaan lähtöä. Muutaman kuukauden päästä Vaasan käräjillä Mikko sai tuomion rosvoilusta, irtolaisuudesta ja yleisestä häiriköinnistä. 5 vuotta pakkotyötä Siperiassa ja 20 raipan iskua ennen matkaan lähtöä. Paljon niitä on. Ei Mikko jaksa edes laskea. Hetken tuijotettuaan ristejä on Mikko näkevinään yhdestä kohden jälleen sinivioletin valon välähdyksiä. Siinä täytyy olla Pietan ja lasten paikat. Tuolla he makaavat nurmen alla. Nyt Mikko muistaa. Pietan kultasormukset siellä välkehtivät. Ne jäivät vaimon sormeen, kun Mikko hänet kolerakärryyn nosti. Täällä hautojen keskellä Mikko tuntee olevansa turvassa. Tuskinpa kukaan huvikseen käy paikalla kurkistelemassa. Niin oli syvälle juurtunut kammo koleran tarttumisesta, jopa mullan läpi. Karkaa. Sehän on Tappuran Mikko. Minä ihan säikäin, kun minä luulin, että sinä olet jo kuollut. Tai ainakin Siperiassa. Sinnehän minut viettiin, vaan karkasi. Nertsiski pakkosiirtolasta, vankisiirtolasta lähi. 2 vuotta siitä on, kun sieltä lähin tulemaan. Minä asun tässä ihan lähellä. Muita täällä ei olekaan, kun kaikki vähän kammoksuu tätä paikkaa. Tännehän piti päästä. Siihen ne vaimo ja lapset haluttiin. Niin vaimo se on kuollut minultakin. Ja lapset lähti maailmalle heti kun kynnelle kykenivät. Yksin minä olen tuossa mökissä asunut. Sinä tietysti minut ilmi anna. Enkä anna. Että sinä minulta mitään on varastanut, vaikka minä sinut lammasvarkaaksi tiedänkin. Lähetään tuonne minun mökille, niin minä keitän kahvit ja saat kertoa koko tarinan. Tervetuloa. Se reissu ottaa lujille. Minkälaista siellä oikein oli? Matkaa on tehty jo 5 vuotta. Vaasasta hänet oli kuljetettu Viipuriin, missä oli kymmenittäin muitakin pahantekijöitä. Virosta, Puolasta ja Saksasta.
sekä paikallisia venäläisiä odottelemassa matkaan lähtöä. Ja Novgorodissa oli levähdetty 2 päivää. Ensimmäiset uupuneet jäivät sinne, 2 vanhaa miestä, joiden jalat eivät enää kantaneet yläruumista, vaikka mukana olevat vanginvartijat kuinka yrittivät saada heitä piiskaa viuhtomalla jalkeille. Vankkurit tulivat ja veivät jonnekin, luultavasti maahan kuopattavaksi kaupungin laita. Näksiksenä oli iso paikka. Siellä oli se kaivos. Suuri osa vangeista oli siellä töissä. Mulla kävi tuuri, kun kysyttiin kirvesmiehiä. Minä sanoin jotakin osaavani rakentaa. Minä pääsin rakennustyömaalle. Siellä oli varmasti helpompaa kuin siellä kaivoksissa. Siellä rakennettiin tsaarille kesäpalatsi. Se oli iso työmaa. Kävi se tsaarikin siellä kerran perheensä kanssa. Meidät viettiin siksi päiväksi pois rakennustyömaalta. Ruoskalla siellä työtahtia pietti ja yöksi panttiin kahaleissa. Vaan itse sä sieltä karkasit, kun sulla oli vain 5 vuotta. No siellä rakennustyömaalla oli 2 virolaista ja niiden kanssa pystyi keskustelemaan. Ne sitä rupes sanomaan, että ei se ne vankeus vuodet mitään merkkaa, että täällä piettää niin kauan kuin työkykyä on. No siinä tuli varmaan aika monenlaista mieleen. No siellä rakennustyömaalla se varmistui, että tänne ei jää pois, täältä on päästävä. Sieltä sai pölyttyä kirvestä ja puukkua ja muutakin. Karkkaamiseen tarvittavaa. Siitä kun olisi jäänyt kiinni, niin siihen ne olisi karkkaamishaaveet saanut jättää. Vuosi siellä meni ainakin siellä rakennustyömaa. No, miten sinä oikein pääsit karkkaamaan? Auttako sua joku? Se vartiossa oli yksi Juri-niminen. Se oli erilainen kuin ne muut. Se tuli puhumaan. Muita kun oli paikalla, niin se puhui venäjää vaan. 2 kuotti, niin se puhui aivan selvää suomea. Se vanhemmat oli Suomesta tuotu sinne vankeuteen ja oli siellä ryöstetty ja tapettu. Se oli ollut aivan poikainen. Siitä oli sitten koulattu vartija. Sen kanssa tultiin niin hyvin juttu, että minä uskalsin näistä pakoaikeista niille kertoihin. Se lupasi auttaa mua. Se sanoi hommaamassa mulle hevuseen. Johonkin tiettyyn paikkaan. Ei se aivan ilmaiseksi tätä tehnyt. Kyllä se oli vailla muuta. Ruppia. Meille maksettiin sillä rakennustyömällä pientä palkkaa ja minä olin kaikki pannut jäljellä. Minäkö sille lupasi antaa ruplat, niin se kertoi, että se olisi merkki, että kun hän jättää omalla vartiovuorolla illalla kahalle muuta auki, niin silloin olisi hetki. Hetkiä sitten tuli. Illalla huomasin, että mulla oli kahdelta.
Sitten mentiin. Yötä päivää, useampia päiviä painettiin menemään. Eikä kättään perään kuulu. No, sinä loppujen lopuksi pääsit sieltä aika helposti pois. No ei se nyt helppokaan ollut. Nälkä oli koko ajan ja väsyi. Ei ruokkaa saanut hevonen eikä mies. Aina johonkin kuivan kuusen alle päiväsyömäksi panttiin maata. Hetikö pysähtyi, niin hevonenkin rojahti nurin. Itellä oli suolet melkein selkärangassa kiinni. Kerran semmoisen kuusen alta herrään, niin kuin kuului puheen. Esi säikähi vaan, ei se tullut lähestyvän, niin jäi oottelemaan. Ja kun tuli hämärä, niin meni katto, niin siinä oli varmaan perään laitettuja kasakoita. Kaksi niitä oli, ne oli tauolla ja nehän rupesi ryppäämään. Minä oottelin pimiä ja huomasin, että ne on aivan tokkurassa. Vaihoi sitä turvemaa. No niin. Taas lähettiin. Tultiin samalla lailla, sitten uskalsi jo jostakin käydä ruokkakin kysymässä. Ja sillä hevosella tuli sitten Uraali yli asti. Se Juri oli kertonut, että Uraali yli kun päässä, niin ei sua sitten enää kyse. Sinähän sitten rohkaistui ja meni yhteen pihaan. Siinä oli kaksi vanhusta asumassa ja näkö ruokkaa ja yöpaikkaa kyseinen, niin ne heti arvossa, mitä miehiä oli. Ne rupesi kertomaan mulle, minkälaista se vankien kohtelu oikein on täällä maassa. Siihen heidänkin kylälle oli kuulemma joku vankiporukka ammuttu vaan kyselemään. Siitä vähän arveli, että tämä voi olla turvallinen paikka, vaikka pitempään huilata. Talvikin painu päälle. Ne sitten ehottikin, että jäisi talveksi tähän töitä vastaan ja ruokkaan. Minä niitä auttelin puuhakkussa ja heiniäkin ajelin. Ne oli hyviä ihmisiä. Keväällä sitä sitten vasta lähdin jatkamaan. Hevosen möi siinä kylällä ja lähdin jalakasi eteenpäin. Rahtikuormien kyykilläkin pääsin tonkunlaisia matkoja. Ei koko aikaa tarvitse kävellä. Ja lopee Suomen puolelle tultiin, vaikka sitä rajaa siinä paljon kyllä huomannut. Suomen puolella sitten ei ollut päämäärä tänne pohjoista kohtaan. Siinä sitten vielä yhteen talloon meni yösiin ja kysymään. Siinä oli leski-ihminen yksistään. Ja sehän rupesi pitämään niin hyvänä, että se näytti, että siinä olisi kotivävyn pakka tarjolla. Siinä tein hommia jonkun aikaa ja näytti kyllä, että siihen saisi vaikka jäädä. Samaa vällyvallekin yöksi pääsi emänän kanssa nukkumaan. Tänne nukkumiseksi voi sanoa. Kyläläiset rupes kyselemään, mikä mies on, niin kiinni jäämisen pelossa sitten arvelin, että parempi tulla tänne asti. Olin Pietalle ja itselleni luvannut, että minä tässä ristien vieressä vielä käyn. Lopuhan nää tiedäkin, kun sä minut siitä löysit. Tästä eteenpäin mulla ei ole suunnitelmia eikä suuntaviittoja. Melko tarina. Minä ajattelin, että
tähän joksikin aikaa jäädä, vaikka tähän minun mökkiin. Minä yksin tässä elän ja on mulla pantu pottuja, että kahdestaan pärjättäisi ensi kesään asti. Ja sikaakin on kasvamassa. Jouluksi on ruukannut lahata. On mulla pyssyn torkokin, että jos vaikka niinku kävisi teeriä ampumassa, mutta itsellä on mennyt tuo näkö vähän siihen malliin, että en uskalla enää ampua. Taitaisi tulla vääriä ruumiita. Että olisi tässä paikka olla, jos vaan passaa. Tuohan panne harkitsemaan. Voisihan tässä tutut ympäristöt jättää. No Pietä ja nuo lapsetkin tuossa lähellä. Ja vaikka maa alla olisi. Mulla kun ei enää ketään ole, niin en näe tässä kauan. Onkin on niin heikkona, että saattelisit minut sitten siunattua. Paikalliset kulttuuritietoiset miehet nostivat esille Kukonahon historiallisesti merkittävän huhun. Kukonahossa sijaitsee 1800-luvulta peräisin oleva kolerahautausmaa. Pölyttyneistä arkistosta kaivetut vanhat maakartat osoittivat, että huhussa lieneekin perää. Lisäksi paikalle sijoittuu toinenkin legenda tai tositarina. Kukapa sen enää todistaa. Mutta totena kerrotun huhun mukaan, tällä samaisella kolerahautausmaan reunamilla oli myös puukkojokelaisen metsärosvon Mikko Tappuran asumus. Mikko oli tuomittu rötöksistään Siperiaan, mutta hän karkasi sieltä ja tuli pari vuotta kävellen takaisin kotikonnuille. Oman värinsä on tuonut kotikylän miesten tarinat. Kuinka he poikasina kuuntelivat aikamiesten juttuja Kukonahon kummituksista. Kylän miehet hakivat porukalla polttopuita Kukonahosta. Poikasia pääsi mukaan. He istuivat reessä vällyjen alle ja kuuntelivat tarinoita paikasta, jonne olivat menossa. Kukonahossa aikoinaan asunut vanha mies oli tiennyt kertoa, kuinka hänen aikalaisiaan, ruttoon tai koleraan kuolleita, haudattiin juuri tuohon sydänmaalle, sitä varten tehtyyn kalmistoon. Sairauden pelko oli niin suuri, ettei näitä kuolleita saanut edes haudata kirkkomaahan. Thank you.